Olipa kerran Hermanni poika, joka ei saanut ikinä jouluna lahjoja, koska oli niin tuhma. Hän varttui isona oikeaksi neroksi. Nyt vuonna 2006 joulu on lähellä ja Hermanni päättää kostaa pukille lahjoista. Kunhan apurini palaa vakoilemasta, saan tietää milloin kaapata joulupukin. Olen kehitellyt mahtavaa unikaasua, jonka avulla saan pukin napatuksi. Sitten laitan hänet keksimääni tankkirekkaan. Sitten kukaan muu ei saa lahjoja kuin minä. Ha. Tässä sulle puuro! Tämähän on aivan kylmää, minä haluan lämmintä. Mistä se lämpiämään sitten? Jos lämpenemään, niin kyllähän minä lämmitän sen. Missä lämmitän sen? No mikrossa tietysti. Eiköhän pari tuntia riitä. Tässähän voisi ottaa torkukki välissä. Puuro palaa! Mitä sinä meukkaat? Sehän pursi. Mitäs pukki sekoili äsken? Mennäänkö se mä muurilta? Mitäs pukki sekoili äsken? Se söi liian kuumaa puuroa! Työtonttu 3, käypäs hakemassa pukin posti. Yes sir. Onko siellä paketteja? No sir, täällä on vain 3 laskua. Veronpalautukset, Lapin kanssa, Akuankka, hiirenpesä ja kutsu rusettiluistelun huomenna 8. Jaha, no minäpä menen sinne. Huomenta, hyvää yötä. Aina heräs, tuppa tänne ja heti. Kas, pokkikos se heräsi. Saat mennä selliin, kökkötyösnölle ruokaa ja juomaa. Me lähdetään pöllimään tonttikavereiltasi rahat ja kaappaamaan heidät. Sitten vain minä saan lahjaa. Ha. Okei. Täältä tulee osteoporoosi. Suomen lapset ei saa tänä vuonna lahjoja. Ensi vuonna ei saa kukaan. Eikö siitä etteipäin kukaan? Mitä me teemme? Minä tiedän, lähetetään vakojotonttu paikalle. Sinulle on tehtävä mennä Kielakuja 3 bussipysäkille. Joo. Ai! Muuta en tarvii. Lukekaapa tämä. Tänne joulupukki on viety. Luepa tämä, se tuli postissa. Jos maksat minulle Hermanni Hillerille 60 miljardia euroa, voin antaa pukin teille. Tuokaa rahat Kielokuja 3 huomenna kello 12. Paljonko pukin tilillä on rahaa? Täällä on 30 miljardia, jos lasketaan myös tonttujen tilit. Hei, arvatkaa mitä? Me saatiin 30 miljardia veronpalautuksia. No niin, kökkö. Nyt voimme lähteä kaappaamaan tontun. Unikaasuni on valmis. Okei. Hei, tuolla on joku... Mitä olet tehnyt pukille? Hän on tuolla sellissä, minne tekin pian joudutte. Totta kai minä kaappasin teidät ja rahat. Minä olen paha, ilkeä. Nyt vain minä saan lahjoja maailman. Miksi? Miksi teit tämän? Miksikö? Kostoksi. Minä en saanut lahjoja ikinä, koska olin mukamas niin tuhma. Mikä röllätti pomoa? Päästäkää minut. Jaa! Arvelin, että tarvitsette apua. Niinpä lähdin peränne. Joulu oli pelastettu ja Hermanni ja Kökkö joutuivat pakkaamaan joululahjoja
Joulupukki jakaa lahjat jokaiselle.